Sekaisin viinisuositus 2.0 on mun nimi, ja nyt on aika uuden viinisuostuksen. Tämä on itse asiassa tällä kertaa kokeillaan tämmöinen siideri kuin Ekussonin Grand Sire Cuvée Speciale. Meikä pyöri vähän aikaa tuo alkoi ympäri ja tuli vaan semmoinen fiilis, että ei oikein löytynyt mitään superspessua tai mielenkiintoista just sillä hetkellä. Sitten mä ajattelin, että sidukoita ei tullut vähän aikaa maisteltua ylipäätään. Sitten mä ajattelin kokeilla tämmöisen. Tulee tosiaan Normandiasta ja Ranskasta. Maistaa mikä meininki tässä on. Se, mikä tässä herättää tämmöisen hyvän herkullisuusefektin, on se, että tässä maistuu selkeästi niin kuin aito omena. Koska mulla tulee niin kuin teinivuosien kauhumuissa tuolta takaraivosta yleensä siidereissä. Siinä on tosi semmoinen esanssinen maku. Mutta tässä on oikein tämmöinen aito meininki. Siellä löytyy myös tämmöisiä vähän niin sekunda-aromeja. Pien tämmöistä niin tallinnurkkaa, semmoista tiettyä hiivaisuutta. Hyvä hapokkuus. Ja siellä on sokeri seassa, joten se niin kuin yhdistelmä tuo siihen semmoisen hyvän juotavuuden. Se, mikä tässä on hauskaa hinnan puolesta, on kun 4,70 € tätä vastaavaa, niin ne litrahinnat periaatteessa on halvempi kuin monet suomalaiset siiderit, niin kuin Golden Capit tai Swingit tai jotkut muut vastaavat. Ja tämä on mun mielestä huomattavasti parempi siideri. Itse tarjoilisin tämmöisen siiderin esimerkiksi illallisen päätteeksi, kaikki vinkut on vedetty ja sitten jengi siirtyy sohville ja pitää vaan hauskaa hengailee. Niin, koska tässä on vähemmän alkoholia, mutta erittäin hyvä juotavuus, niin tätä voi vähän huolettomammin litkiä sitten, ettei tule seuraavana aamuna hirveet heidariin. Ja mun mielestä tämä on tosiaan herkullinen. Näitä löytyy vielä toinen semmoinen siduka, pitäisi olla vähän tämmöinen erityylisempi, mutta tämä niiden perus Cuvée Speciale niin on omaan suuhun erittäin maistuva. Käykää testaamassa, pistäkää kommentti alapuolelle. Tosiaan meikä on ensi viikonloppuna matkamessuilla lauantaina 19. päivä kello 1. Meikä nousee Belitsia lavalle matkamessuilla puhumaan meikäläisen top 5 viinimatkakohteet. Joten tulkaa sinne katselemaan ja ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuostukseen. Morjens!